Seppel, saanko esitellä ratkaisun ongelmiisi? Noija nukuttaja 2.0! Häh? Mikä toi on? Tuo kaveri se ei söpöilystä kyllä piittaa. Noija nukuttajassa on rajaton määrä erilaisia toimintoja. Se pitää ärsyttävää ääntä ja se haisee ja on kaikkea muuta kuin söpö. Oi ei! Saanko me alata sitä, saanko? Totta kai! Omalla vastuulla. Ai, silittely saa aikaan sähköiskun. Hei, kokeilepa lässyttää sille mukavia. Aha, oi, pieni nuijan nukuttaja kulta muppi puppi. Mä oon ohjelmoinut sen sillä tavalla, että kaikenlainen pehmeitten puhuminen ja lässyttäminen laukaisee mädältä tuoksuvan hajupommin. Tää on pahempi kuin minä. Niin, ihan täydellinen vehde. Mutta mitä tällainen hajupommi hirviön kanssa pystyy nukkumaan? Hei, tässä se nerokkuus piileekin. Kaikki muut luulee, että sulla on rankka unilelu, joka on rähjänen ja ruma, mutta sitten kun yö tulee ja valot sammutetaan, niin tuosta kuoriutuu mitä lutuisin unilelu. Kokeillaan. Ai. Valot pois. Kauniita unia, pikku tupi pupeli vissa. Silittele minua, niin saat pusua. Siinä ne niin söpösti valmistautuvat yöunille. Valot päälle! Minkä takia sä elätit meidät? Hei, mä haluaisin esitellä lisää nuijanukuttimen toimintoja. No sitten, kerropa. Otapa oikein kunnon rutistus nuijanukuttajasta, niin minä himennään valoja. Valot, kiitos. Kuten huomaat, niin mitä enemmän rutistat nuijanukutinta, niin sitä tiukemmin se alkaa värisemään. Siinä on väristysnukutin toiminta. Noin. Rutista vaan kunnolla. Ja samalla kun rutistut, niin nuijanukutin pöläyttää mummolassa juuri paistetun uunin lämpimäisen pullan tuoksua. Tai että nuijanukutin lisäksi haukottelee puolestasi. Ai että, näin sammui lyhtykeksintöni avulla. Mitä tapahtuu? Tätä mä pelkäsinkin. Sä kuolaat unissas ja laite ei kestä noin suurta kuolamäärää. Mitä tässä pois? Auta, tää syö kohta mutta pää! En mä tiedä, laula jotain. Levan henkinen lyö! Tää lyö mua kohta mä! Nyt mä keksin aivasta! Aivasta! Kato niin, mä tärisen! Turska, se tartutti muu sen tärinä, tee jotain, rauhoita mut! Jos mä toisin sun oman uninalleisen töpötason typykäisen. Ei, mä en luota enää mihinkään kasvaseen! Etkö edes muu? Vähiten sinuusenkin puoskari!